vaikka ei ole tavattukaan koskaan. Mä tein Eerinille ihan oman laulun. Syntisiä täällä nyt, ja muthan Lestadio yritti tuossa käännyttää, että ne olisi halunnut minusta hyvän saarnamiehen. Erkele, kun mä olisin päässyt saarnaamaan, niin siellä olisi mummoilla pyörinyt sukat seurateltassa jaloissa. Tuleeko tänne, eihän Äkäslompulla, Kolariin tulee juna. Pudasjärjelle ei tule junia. Mutta olisi se mukava, kun saisi rautatie sinnekin, niin pääsisi Oulusta Kuusamolla nopeammin ohi, ei tarvitsisi linja-auton pysäyttää. Ai niin, olikin täällä Kuusamolla. Sori. Not a
Sekoittanut nämä minun nuot täällä. Maria on mulla aina rouderina, tämä ihana vaalea nainen tuolla niin keikoilla, kun se kantaa tämän lakiin ja nämä sanat. Minä kannan rummut ja vahvistimet. Tämä on semmonen virsi, joka on jäänyt mulla lapsesta mieleen ja lapsuudesta ja varmaan monelle teillekin. Ja mä oon tehnyt keikkaa semmoisen death metalli bändin kanssa kuin Suotana. Ja esittänyt siellä keikkona, niin nuoret ihan villinä siellä. Jumalauta, mahtava biisi. Soy tu sentimiento.
Kiitos. Silläpä helpotti. Nyt on saanut kaksi kaljaa anteeksi eiliseltä illalta, kun taisin juo liikaa. Eikö niin, emä? Mä mukaan otin kossua vissille ja valehtin, että on tää vissi hyvin. Joko me aletaan olla täynnä? Te ootte niinku kirkossa. Onko täällä semmosia miehiä, jotka on joutunut tekemään aina autoremontin itse? Eikö vittumaista hommaa vaihtaa tuo alapallon nive? Siis ei jumalauta, kun rupeat vaihtaa alapallon niveltä, niin siinä on koko naapurut tulleet katsomaan, niin miten se tekee, vie pianori. Tuosta ei tuu mitään. Mä tein aikoinaan tästä, että neljä jousta ja alapallon nivel. Ikäni taistelun noista apurahoista ja kaikista, ja vaan ne ottaa ne kulttuuritantat päähän. Ne lierihattuset, jotka tulee arvostelemaan mun töitä. Mulla oli Hyvinkäällä näyttely, siellä oli kaksi isua 4-metristä puuenkeliä. Ja mä sinne käveleskelin, siinä kaksi hienoa hyvinkääläistä rouvaa ilmeisesti, olet Hyvinkäältä tai Helsingistä, ja sanoi, että kyllä tuolla Tykkyläisellä on ollut vaikea äiti ja lapsi suhde, kun ne katsoo sitä työtä. Siinä niitä voi raukkaa. Ja sitten tuosta työstä näkee, että se on purkanut kaikki se vaikeudet siihen. Ja mä menin vielä, että Tykkyläinen päivää. Mä menin ihan hiljaiseksi. Ja joo, ihan hieno työhän tämä. Joo, hyvä. Ja se onkin tärkeintä, kun te katsotte taideteoksia. Eikä sanoa, että en minä ymmärrä taiteesta mitään. Totta kai te ymmärrätte. Jos se on paska, niin se on paska. Minä tykkään, kun naapuri-isänne tulee pihva ja sanoo, että tuosta ei tuu mitään. Sehän se antaa potkua ihmiseen. Ja mäkin olen semmoisen, mulla on isä kuoli vasta, se oli 90, ja äiti on niitä kunnon karjalaisia kasvattajia, että eihän me pojat osata mitään. Annahan minä, kyllähän minä, ja sitten ne löi itseään sormeen. Ja mulla on itsellä kolme poikaa, ja ne rakentelee, ne ei ole taiteilijoita, mutta ne on hyviä kirvesmiehiä, saa saneeraaja ja yksi korjaa kaikki meidän tietokoneet. Ja ne keräilevät huvikseen Amerikan autoja. Meillä on koko pihaa tänne. Marja-Elenan kanssa sitten lähdetään. Meillä on Los Angelesin poliisiautokin. Me käydään siellä Oulussa, niin aina on poliisit meidän ympärillä. Eikä ne uskalla tulla kysymään, kun ne luulee, että pitää puhua englantia. Ja aina kun me otetaan meidän Cadillac, niin Mari nostaa
jalat tuohon kojen lavalle ja panee minkkiturkin päälle. Mutta ne on hienoja vehkeitä, paitsi että ne syö 40 litraa satasta. Ei viitti ylläksellä lähteä käymään tuosta vaan. Mä oon kulttuuritantoille. Mäpä vielä nyt sovitanko tämän viimeinen biisi. Kun te ootte niin jo väsyneen näköisesti. Toniin. Elä luule kulttuuritanta. Kun minä synnyin tähän maailmaan, oli vanhemmat yli minusta ylpeitä melkein. Kun aloitin koulun käyntini, niin opettajakin oli yli minusta ylpeä melkein. Minä opin heti lukemaan ja laskemaan melkein. Ja pesäpallomailalla löin heti kunnarin melkein. Kansakoulusta päästyäni pääsin sitten yhteiskouluun melkein. Ja kun rupesin seukkaamaan, sain sormella koittaa melkein. Koska olin kova poka piirtämään, pääsin taidekouluunkin melkein. Ja taiteilijaksi ryhdyttyäni sainkin apurahan melkein. Päädyin vahingossa naimisiin. Ja vaimo oli häyönä laueta melkein. Meille syntyi viksuja lapsia melkein. Nyt kun teen kohta kuolemaa, minut varmaankin haudataan melkein. Ja taivaassa synnit varmaan anteeksi annetaan melkein. Ja tietenkin saan nähdä sen Jeesuksen melkein. Ehkä kokonaan. Kiitos. Sikunivis orkesteri kiittää ja pidetään vielä hauskaa tämä loppuaikana.